Olen aikaisemmin puhunut luonnonfilosofian seurassa tästä Feinzan paradoksista. Sillä alalla on tapahtuu kaikenlaista ja olen vähän täydentänyt tätä esitelmää ja kaikki eivät varmaan ole kuulleet tätä esitystäni. Paradokset ovat aina luonnontieteessä kiinnostavia, koska ne pakottavat miettimään ongelmaa monelta suunnalta. Ja tämä Feinzan paradoksi, jonka kohta selitän, mitä sillä tarkoitetaan, niin se on jo aika vanha, kohta 50 vuotta. Ja sen ensimmäisenä esitti Sagan ja Mullen 1972. Aloitetaan tästä auringosta, joka on tietysti meille tärkein taivaankappale. Ilman aurinkoa meitä ei olisi ollenkaan olemassa. Meidän omien havaintojen, suorien havaintojen mukaan aurinko näyttää aika stabiililta tuolla taivaalla, mutta se on niin kuin monella skaalalla hyvin dynaaminen taivaan kappale. Sieltä muun muassa niin solar flare, onko se aurinkoroihu suomeksi, niin se on yksi tunnettu ilmiö, joka sieltä tulee hiukka suihkuja maapalloa kohti ja ne aiheuttavat tuolla navoilla kauniita valoilmiöitä, mutta voivat aiheuttaa myöskin häiriöitä sitten voimansiirtolinjoissa ja joskus on ollut hyvinkin voimakkaita tämmöisiä magneetti-ilmiöitä, mutta silloin ei ollut elektroniikkaa, niin niistä ei ollut kovinkaan paljon vahinkoa. Aurinko myöskin niin vaihtelee eri skaaloilla. Tunnettu on tämmöinen aurinkopilkkujakso ja tämmöinen 11 vuotta tämmöinen jakso, jossa auringon magneettikenttä vaihtaa suuntaansa. Sinänsä niin kuin auringon intensiteetti säilyy noin ihmisen mittakaavassa melko stabiilina ja eikä sinänsä aiheuta edes kovin paljon säähän muutoksia, mutta tämä aiheuttaa tämä aurinkopilkkujakso, koska silloin tämä magneettikenttä kääntyy, niin se on hetken aikaa magneettikenttä on silloin nolla ja sillä on vaikutuksensa ja se löytyy jopa näkyy sen vaikutukset niin sedimenteissä, joissain sedimenttikairauksissa, niin sieltä löytyy 11 vuoden jakso. Ja sitten on aika vaikea muuten selittää, että silloin on ollut sateisuus vaihdellut. Eli se vaikuttaa pilvisyyteen ja silloin linnunradan, sitä selitetään siten, että silloin kun magneettikenttä on pois päältä, niin linnunradan keskusta tulee hiukkassäteylle ja se osuu ilmakehään ja aiheuttaa ylimääräistä ionisaatiota ja synnyttää pilvisyyttä. Että tämä selitys on todennäköisesti totta. Mutta on auringolla on pitempiäkin jaksoja. Mennään niihin sitten, että päästään vihdoin tähän paradoksiin. Eli aurinko se on noin 4,6 miljardia vuotta vanha ja syntyi kaasupilvestä painovoiman vaikutuksesta. Ja tämä auringon materiaali, niin se on niin kuin kierrätystavaraa. Ja enimmäkseen on vetyä, joka on alkuperäistä materiaalia tästä Big Bangista, mutta siinä aurinko sisältää, no heliumkin on kyllä tätä alkuperäistä, mutta auringossa on myös raskaita aineita, jotka eivät ole alkuperäistä, vaan tämä kaasupilvi niin on jonkun vanhemman supernovan jäännös, jossa on syntynyt näitä raskaita aineita. Ja aurinko elää aika semmoista stabiilia vaihetta, joka kestää vielä 5 miljardia vuotta. Ja tämä planeettakunta, joka se syntyi auringon ympärille lähes samaan aikaan kuin aurinko.
Ja tästä kierrätystavarasta, niin meissä kaikissa oleva materiaali, niin se on vetyä lukuun ottamatta, niin se on tätä kierrätystavaraa. No niin, mainitsin jo tämä on dynaaminen kappale, tämä aurinko, mutta tämä pitkä jakso, niin se muuttuu kyllä koko ajan, aurinko. Se vedyn määrä siellä vähenee keskustassa ja tämä palamisprosessi vaikuttaa siten, että auringon säteilemä teho hiljalleen kasvaa ajan kuluessa. Ja meidän aurinkomme on tosiaan, niin kuin esimerkiksi tämän elämän kannalta, niin on pitkäikäinen, että sitä stabiilia vaihetta kestää kymmenkunta miljardia vuotta. Tässä on, niin kuin, on kuva tästä auringon säteilyintensiteetin kehittymisestä. Ja tuo oikealla, niin se vastaa nykyhetkeä, se on skaalattu siihen, että auringon teho olisi siinä yksi, mutta jos mennään tuonne 4 miljardia vuotta taaksepäin, niin auringon teho on, säteilemän teho on enemmän kuin, se on noin 25% pienempi. Ja auringon käyttäytyminen tunnetaan hyvin ja sitten on samanlaisia tähtiä ja niihin vertaamalla ja aurinkofysiikkaa tutkimalla, niin tästä on aika hyvä yksimielisyys tästä. Kyllä. No se on silloin kun se on painovoiman vaikutuksesta kerääntynyt tämä materiaali, niin siinähän vapautuu energiaa ja sitten lopulta luhistuu ja paine kasvaa siellä ja lämpötila nousee tämän energian vapautumisen ansiosta. Ja lämpötila nousee niin suureksi, että siellä alkaa nämä ydinreaktiot. Mutta se niin kuin on hämmästyttä, mulla ei ole tässä numeroita, mutta auringon niin kuin tehotiheys kuutiometriä kohti, niin se on niin kuin uskomattoman pieni. Muistaakseni se on jotain suunnilleen 10 watteja vaan. Mutta kun niitä kuutiometriä on aika paljon, niin sieltä syntyy sitten kuitenkin aika iso teho. Sen takia se myöskin kestää sitten se auringon palaminen kauan, koska kuutiometriä kohti, niin siellä nyt ei hirveätä vauhtia, se vety palaa heliumiksi. No, se on keskellä, niin sehän on paljon suurempi. Mulla ei ole nyt ne numeroita, mutta kyllä se menee niin satoja tai kertoja tai tuhatkertaiseksi. Ehkä Asku muistaisi paremmin sen. Mutta se on kuitenkin keskittynyt se massa auringon keskustaan. Ja mikä on mielenkiintoista, että se aurinkohan pyörii suunnilleen kerran kuukaudessa, mutta se keskiosa pyörii hieman nopeammin kuin pintaosat. Sillä, no niin, mennään tähän kohta vähitellen kohti tätä paradoksia. Niin, tässä edellisessä esitelmässä oli jo puhetta tästä elämälle suotuisesta vyöhykkeestä ja sehän nyt määritellään sillä tavalla, niin kuin sanottiin, että se planeetalla täytyy olla sellaiset olosuhteet, että siellä on vettä. Että se ei ole jäässä, mutta niin se pysyy nestemäisenä se vesi. Ja nyt elämän vyöhykkeeksi niin arvioidaan tämä auringon ympärillä tämmöinen väli, joka on 0,9-1,7 yksikkö, jossa tämä AU on maan etäisyys. Ja tämä nyt on vähän suhteelliset nämä rajat, mutta nämä nyt, mä otin jostain NASAn julkaisusta, jossa esitettiin nämä rajat, että jos on lähempänä, niin siellä on liian kuuma, ja jos on tuota kauempana, niin siellä on taas jäätä.
Jonkin verran siinä on tietysti täytyy olla liikkuvuutta riippuen kaasukehästä, mutta tämä on suurin piirtein tämä. Että vesi nyt on tuntemallemme elämälle välttämätöntä. No niin, maapallo. Meillä on ollut nämä meret täällä uskomattoman kauan ja elämä on sitten päässyt täällä syntymään. Tämä aurinkon ikä, niin se on vain vähän vanhempi kuin mitä tämä planeettakunta. Jostakin löysin tämmöisiä lukuja, että aurinkon ikä olisi 4 miljardia 570 miljoonaa vuotta ja maa sitten joku 30 miljoonaa vuotta vähemmän. Silloin planeettakunta sitten kondensoitu sitten tässä, kun se aurinko pyörii ja siinä ympärillä oli tätä kaasua riittävästi ja materiaalia. Ja vanhimmat kivilajit maapallolla niin ovat 4,4 miljardia vuotta vanhoja. Ja sitten elämä on alkanut aika pian. Vanhin elämä, mitä on löydetty, niin sanotaan olevan 3,3 miljardia 850 miljoonaa vuotta vanhaa. Hyvin äkkiä. Se tosin pysyy kovin alkeellisena pitkään. Jos mä palaan muutaman kalvon taaksepäin, niin ei tuossa ei ollut tuossa, mutta joo. No niin. Nyt tämä auringon säteilyteho muuttuu ajan funktiona ja se niin kuin kasvaa 7% miljardia vuotta kohti. Ja silloin 3,8 miljardia vuotta sitten niin aurinko oli 25% himmeämpi. Että täällä oli aika pitäisi olla aika viileätä tämän mukaan. Jos tästä katsotaan, tämän nyt päästään tähän Faint Young Sun paradoksiin. Jos auringon teho olisi ollut se 25% pienempi, niin täällä maapallo olisi jäässä. Ja vaikka siinä olisi nykyinen ilmakehä, niin siitä huolimatta täällä keskilämpö olisi parinkymmentä astetta pakkasta. Ja kuitenkin tiedetään, että silloin syntyy elämä. Tämän auringon tehon muuttumisen perusteella niin kuitenkin näyttäisi, että silloin on ollut liian kylmää ja sitten aurinko lämpenee pikkuhiljaa ja sitten tämä todellinen lämpötila kuitenkin on pysynyt suunnilleen vakiona. Tämä on tämä paradoksi. Miten tämä voi olla mahdollista? Tähän on tietenkin jo Sagan ja mulle ne yrittivät etsiä vastauksia tästä ilmakehästä. Ja he esittivät erilaisia aika synteettisiä ilmakehäratkaisuja, että siellä olisi ollut ammoniakkia ja vetyä ja sitten niistä saadaan semmoinen kompositio, että se kasvihuoneilmiö nostaisi tätä lämpötila tarpeeksi, mutta näitä malleja on kritisoitu, että nämä kaasut ei ole niin kuin stabiileja ja ne kestäisi siellä kovinkaan pitkään. No nyt sitten kuitenkin näiden niin kuin geologisten havaintojen perusteella on päätelty, ja sitten me tiedetään, että elämä on ollut silloin 3,8 miljardia vuotta sitten, niin silloin maapallolla on ollut meret. Ja geologisten, minkälaisia kivilajeja on syntynyt, niiden perusteella on niin kuin päätelty, että se lämpötila on ollut korkeampi. Se on ollut meressä niin kuin 3-40 astetta. Ei nyt liian korkea, että siellä on elämä pystynyt, yksilöllinen elämä on siellä elänyt, mutta se on ollut lämmintä. Ja tämän himmeän auringon takia lämpötila olisi ollut miinus 20 astetta aika pahasti jäässä. Ja just tämä selitys, niin on ollut nämä erilaiset kaasut ilmakehässä, jotka olisi pitänyt sen lämpimänä, mutta
mitä enemmän asiaa tutkittu, niin sitä vähemmän se näyttää todennäköiseltä. Nyt esimerkiksi nyt ihan yhdessä uudessa julkaisussa niin oli tätä maan vanhaa ilmakehää, niin oli aika jännällä tavalla tutkittu. Oli tämmöisestä hydrotermisestä kvartsista, niin siinä on niin kuin sulkeutumia, jotka on 3 miljardia vuotta vanhoja, ja sinne sulkeutumiin, niin sinne on jäänyt niin kuin liuennutta kaasua sen ajan ilmakehästä. Ja näin vaan näyttää, että esimerkiksi typpipitoisuus, niin se on ollut suunnilleen sama kuin nykyään, on hyvin niin kuin vaikeaksi tullut selittää, että tätä nestemäistä, miten vettä on silloin voinut olla, kun niin kuin artikkelissa ne sanoivat, että oli 30% vähemmän auringolla tehoa. Tämä on tämä paradoksi, ja se on niin kuin vaan ollut pahenemaan päin. No sitten jo mennään Marsiin. Mehän nyt Marsista tiedämme, että siellä on aika kylmää, että navoilla on kondensoituneena jäätä ja hiilidioksidia, eikä ole tällä hetkellä siellä juoksevaa vettä lainkaan. Et se on ulkona tästä elämänvyöhykkeestä. Tässä on yksi kuva Marsista. Siellä näyttää, tässä kuvassa näkyy tuommoisia sedimenttejä, ja tietenkin ne voi sedimentit olla näistä tuulien keräämästä hiekasta, mutta nythän Marsia on hyvinkin tarkkaan pystytty näillä amerikkalaisilla luotaimilla tutkimaan, ja on aivan selvää, että siellä on ollut 3,5 miljardia vuotta sitten, siellä on ollut juokseva vettä, siellä on ollut meret. Ja se todella vaikuttaa sillä tavalla oudolta, että se on nytkin jo jäässä, ja jos aurinko olisi ollut se 30% pienempi teholtaan, niin se olisi ollut vielä pahemmin jäässä. Ja ne viimeisimmät, no mennään eteenpäin tästä, katsotaan tämä Marsin ominaisuuksia hieman. Se on muistuttaa, siinä on aika, jotkut asiat muistuttavat maata, esimerkiksi pyöräysaika on melkein sama kuin täällä, vuosi on 2 kertaa pitempi, ja siellä on putoamiskiihtyvyys, se on sen verran pienempi, että se on 3,7 metriä per sekunti toiseen. Siellä kaasukehä, niin siellä on hiilidioksidia, eniten sitten on typpeä ja argonia, mutta kokonaispaine on alle 1% maan ilmakehän paineesta. Ja keskilämpö siellä on -63, ja ilmeisesti päivän tasaajalla joskus voi mennä plussan puolelle tämän tilaston mukaan, minkä löysin. Nyt sitten mennään tähän himmeän auringon paradoksiin, niin Marsin tämä tosiaan etäisyys on 1,5 näitä tämmöisiä yksikköjä, jonka yksikkö on maan etäisyys auringosta, ja Mars on jäässä. Ja todella siellä on hyvinkin uskottavasti siellä on ollut valtameret. Ja nyt sitten mitä tämä viimeaikainen tutkimus nyt on tuonut tullessaan, niin kuin viime vuonna näitä kivilajeja siellä tutkittiin näillä amerikkalaisilla Mars näillä kulkijoilla, ja ja siitä vaan todetaan, että niistä on todettu, että ei siellä ei ole pystynyt olemaan ilmakehässä hiilidioksidia koskaan niin paljon, että se olisi pystynyt aiheuttamaan sellaista kasvihuoneilmiötä, että se olisi ollut niin lämmin, että siellä olisi juoksevaa vettä. Että tämä on myöskin pahentunut tämä paradoksi Marsin suhteen viimeisten tutkimusten perusteella. Jos nyt mennään sitten katsomaan mahdollisia muita selityksiä kuin näitä kasvihuoneilmiöitä, niin tämä
standardikosmologiassa niin tämä avaruus niin kuin laajenee. Ja standardikosmologian mukaan niin nykyään vielä avaruuden laajennusnopeus kiihtyy. Ja sitten sanotaan, että gravitaatiolla sidotut systeemit, kuten galaksit ja planeettasysteemit, eivät laajene. Nykyiset, tässä on, mä olen tehnyt taulukon tästä planeettojen etäisyyksistä. Ja tässä on vielä tämä listattu uudelleen tämä elämälle suotuisa vyöhyke. Niin siinä nähdään, että tuo Venus, niin se oli, sen etäisyys on 0,72 ja elämällä suotuisa vyöhyke oli 0,9, se on niin selvästi liian kuuma. Mars taas, niin nykyään se on tuo etäisyys 1,53 ja se on taas ulkona tästä, niin kuin siltä näyttää. Mutta sitten jos mietittäisikin sitä asiaa, että jospa nämä gravitaatiolla sidotut systeemit, niin myöskin, jos nekin laajenisivat. No avaruus laajenee tämän Hubble-lain mukaan, että se laajenemisnopeus tai se nopeus, millä nämä objektit etääntyvät, niin se on Hubble-vakio kertaa kohteiden välinen etäisyys. No nämä aurinkokunnan etäisyydet täällä sisällä on niin kuin hyvin pieniä, että sieltä nyt ei kovin suuria nopeuksia varmastikaan synny, mutta tuota aikaahan on paljon, että sieltä tulee näitä potensseja. No, tästä vielä taustapohdinnaksi, että tämä avaruuden aiheuttama tämä lokaali potentiaali on hyvin suuri. Että jos ajatellaan esimerkiksi tuota Foucaultin heiluria, niin tämä heiluri se säilyttää heilahdustasonsa avaruuden suhteen ja se ei tunne lainkaan niin kuin tämmöistä vähäistä maan painovoimaa. Ja tässä olisi toinen, jonka mä en tähän kirjoittanut, mutta sitten on tuota massan niin kuin inerttia. Sekään ei mitenkään inerttiään ei vaikuta tai vaikuttaa aivan äärimmäisen vähän maapallon massa tai auringon massa tai jos mitataan inerttiaa linnunradan suuntaan tai toiseen suuntaan, niin ei näy mitään muutosta. Eli myöskin niin, aivan kuten Foucaultin heilurissa, niin se heilostaso määrää koko avaruus ja avaruuden massa ja tämän inerttian niin myöskin niin määrää koko avaruuden massa. Niin, no tästä näin arvauksena vain, että tämä avaruuden laajeneminen, niin se hyvinkin niin on erittäin niin kuin massiivinen ilmiö, niin kuin se on, jolloin näillä vähäisillä painovoima-anomalioilla niin ei ole niin kuin mitään merkitystä siihen laajenemisnopeuteen, että ei ole mitenkään varmaa, että nämä painovoimalla sidotut eivät laajenisi. No, Tuomo Suntolan mallissahan siinähän päädytään siihen, että avaruus laajenee ja galaksit ja planeettakunnat laajenevat saman säännön mukaan kuin koko avaruus. Ja nyt mä ryhdyin pohtimaan tätä joku 12 vuotta sitten, ja tämä oli aika jännittävä lähteä laskemaan tätä, että miten tässä käy, kun lasketaan tämä aurinkokunnan laajeneminen tämän Hubble-lain mukaan. Että siinähän olisi voinut käydä niin, että jos se laajenee liian nopea, niin se olisi aika huono juttu ollut myöskin tälle Tuomon mallille, ja sitten jos ei olisi laajennut hitaammin, niin se olisi ollut epäilyttävää. Katsotaan, miten siinä kävi sitten tässä laskussa. Tässä on nyt laskettu planeettojen etäisyydet niin silloin, kun elämä syntyi maapallolla. Merkurius oli lähempänä oli 0,3, Venus 0,55 ja Maa 0,77. Ja Mars 1,19. Nyt mä oon laskenut tähän uudelleen tämän asumiskelpoisen vyöhykkeen, tai elämälle sopivan vyöhykkeen, ottaen huomioon nyt sen auringon himmenemisen, että se oli himmeämpi silloin, ja myös sitten se, että ne on lähempänä, jolloin se intensiteetti tietenkin on suurempi etäisyyden neliön verrattuna. Eli se asumiskelpoinen elämälle kelvollinen vyöhyke oli silloin
Se oli niin kuin lähempänä tietysti. Ja nyt siinä nähdään näin, että sisäreuna on 0,78 ja maalla 0,77. Me ollaan juuri ollaan siellä elinkelpoisella vyöhykkeellä, mutta aika lailla lämmintä, niin kuin silloin kyllä valtameret olikin lämpimiä. Ja taas Mars, niin se sijoittuu juuri niin sille sen vyöhykkeen ulkoreunalle, jolloin tämän mukaan on niin kuin mahdollista, että vettä olisi ollut molemmilla planeetoilla. Eli tämä laskelma oli niin kuin yhtäpitävä tämän ajatuksen kanssa, että aurinkokunta laajenee ihan tämän Hubble-lain mukaan. Tietenkään tämä lasku ei niin kuin todista sitä, että näin on, mutta se ei ole ristiriidassa sen kanssa. Tuosta Marsista tuossa voi tosiaan todeta, että se oli siellä rajoilla, että silloin hiilidioksidi aivan varmasti on pysynyt siinä lämpötilassa, on pysynyt ilmakehässä, ja jolloin siellä on ollut jonkunmoinen kasvihuoneilmiö ja vesi on helpommin pysynyt nesteenä ainakin päivän tasa ja lähellä olevilla alueilla. Tästä niin kuin yhteenvetona voi sanoa näin, että tämä standardimalli niin selittää tämän huonosti, tämän Maan ja Marsin lämpöhistorian tästä aurinkokunnan alkuvaiheesta lähtien. Ja nyt sitten tuon malli niin selittää tämän lämpöhistorian paremmin. Miksi maassa meret ovat olleet lämpimiä aikoinaan ja sitten miksi Marsissa on ollut vettä. Nyt tämän nykyisen tähtitieteen mukaan niin tämä maa niin kuin säilyy elinkelpoisena enää vain 500 miljoonaa viiva 1000 miljoonaa vuotta, koska tämä auringon lämpöteho koko ajan kasvaa. Ja miljardin vuoden kuluttua niin meillä olisi valtameret olisi jo höyrystyneet ja täältä olisi ollut hyvä muuttaa jo hyvissä ajoin pois. Mutta jos tämä pitää paikkansa, että aurinkokunta laajenee avaruuden laajetessa, niin tämä etääntyminen se kompensoi sen auringon lämpenemisen ja tämä säilyy elämälle kelvollisena paljon pitempään, että maa säilyy elämälle kelvollisena vyöhykkeenä vielä miljardeja vuosia eteenpäin. Se kyllä viilenee, että sitten tulee käymään niin, että vähitellen jäähtyy, navoille tulee enemmän ja enemmän jäätä ja merien pinta varmaan laskee, mutta tuossa päivän tasajan ympärillä on varmaan ihan viehättävä lämpötila miljardia vuosia. Eli tämä on nyt tähän. Mä olen nyt kuvannut tämän, mikä tämä paradoksi oli, ja sitten yksi potentiaalinen selitys todella on, että aurinkokunta, kuten myöskin galaksi, niin ne laajenevat samalla tavalla kuin koko avaruus. Joo, kiitoksia.